Mie en pyytänyt sinua siivoamaan, mie en pyytänyt sinua tiskaamaan, en kollaamaan lunta. Mie tahoin, että sie kävisit ostamassa meille digiboksin. Sulla oli koko päivä aikaa. Sie hommaat sen digiboksi aamuun mennessä. Tai tämä oli tässä. Mie muutan Tiinon tykö Tampereelle tasa 9 reikä. Ei tarvitse jankuttaa. 9 reikä! Ja kuka ajaa? Se on 200 kilsaa suuntaansa. Jäikö sulle rahaa? Tehdään matkalla. Ai tehdään matkalla. Mie semmoista hunteerasin, jos me tulisi ostamaan digiboksi. Onko sulla HD-telekka? Mie tarvii semmoisen, missä on timeshifti. Tuossa on tunnin timeshifti, 2 viritintä, helvetin hyvä kuili. Vai me käytettyä. Tämä on kyllä semmoista lööperiä, että eikä me puhalluteta koko kööri. Tuli pikku vorsemajör. Ylläri pylläri. Vaimo, älä ole. Meillä melkein kaikki laitteet on. Tarvittisiko kyytiä? Pääsis halvalle. Vaikka kaikki eivät niistä pitää. Kerää kynttilät pois, emme tarvitse nyt romantiikkaa. Otoiko se sen boksin? Siinä oli pari muuttujia. On meillä stereo, televisio, mikroaalto, uuni ja videonaapuri. On pakasti. Niin on aivan kovana, kun minä vaan ajattelinkin sinua. Kokeile vaikka. Tämmönen häslinki yhdestä digiboksista.